Hi girl. Nyt tänään mä ajattelin kuvata tän mun postivideon, jota on multa kysytty tosi monta kertaa, että milloin tää tulee. Mä esittelen tässä posteja, mitä mä oon saanut. Mä otan innolla, mitä te olette lähettänyt mulle. Ja vaikka tässä kaikkia kirjeitä en välttämättä näytäkään, niin kaikki mä luen ja kaikki on mulle yhtä tärkeitä. Kiitos tosi paljon, kun ootte lähettänyt mulle postia. Mutta pitemmittä puhetta, niin aloitellaan. Mä en nyt oikein tiedä, että miten tässä pitäisi niinku... Kun näissä joissakin lukee, että kelle tää on. Tai että keltä tää on, mitä mä hävetän. Pitääkö mun sanoa se nimi vai onko se vähän niinku ei sallittua sanoa jonkun nimeä? Ehkä mä sanon vain etunimen näistä. Mä oon vähän amatööri. Tässä on ensimmäinen tämmönen kirje, jossa on tämmösiä kivoja kisutarroja ja tämmösiä hymynaamatarroja. Oikeesti näillä kynsillä mä en saa tätä ikinä auki. Okei, kaikki aika helppo. Voi ei, mä hajotan nää tarrot. No, mä oon aika messy kirjeiden avaaja, niin mulla aina hajoo kaikki. Täällä on joku kirje. Moiks Teemu, mun nimi on Maria, mäkin on Kalajoelta. Ajattelin kirjoittaa sulle, kun olit laittanut osoitteen YouTubeen, kun sun videot on hauskoja. Aa, kiitos. Mun isosisko Susanna oli sun luokalla yläasteella. Kirjoitetaanko yläaste noin? Kyllä se kirjoitetaan. Ainakin mä luulisin, muuten kannata kysyä mitään äidinkieliopillisia juttuja, koska mä en oikeasti tiedä niistä mitään. Kun näin sut yksi päivä sokkarilla, niin ajattelin, että tuo on varmaan se Teemu. Sori, on kauhea stalkeri. Et todellakaan oo mikään stalkeri. Oot niin naismainen, että ajattelin ekana, että onko tuo tyttö vai poika, että onpa kaunis. Voi kiitos. Mä luullaan välillä pojaksi, kun pukeudun poikien vaatteisiin ja mulla on leveät hartiat ja pitkä leuka. Kun eiks pitkä leuka on aika maskuliininen. Sori, kun kirjoitin kirjeen, mut kun en halunnut, että mun pää irtoaa. Ei mitään, ihana kun kirjoitit kirjeen ja rokkaa sun tyyliä, sitä mikä tuntuu susta hyvältä. Sillä ei ole mitään väliä, miksi muut sua luulee tai mitään. Älä välitä siitä, jos susta tuntuu hyvältä se tyyli, niin rokkaat sitä sun tyyliä. Ja sori kamala paperi. Paperi ei oo kamala missään nimessä. Mulla ei oo kirjepaperia. Tässä ei tarvi olla kirjepaperi. Saa olla ihan niin luova, kun haluaa lähettää ihan minkälaisia kirjeitä. Sitten haluaa vaikka vessapaperiin kirjoittaa, jos sillä tuntuu. Voi kiitos Maria, tää oli aivan ihana. Kiva kun kirjoitit. Ja ensi kerralla, jos tuut vastaan tuolla kaupassa, niin tuu rohkeasti vaan juttelee, jos haluat, että en pahastu ollenkaan. Obviously, honey. Seuraavalla on tällainen punainen kirje. Tässä kännillä on lähettäjää, tämmönen Diorin kirje. Nauhoittaako tää? Nauhoittaa. Ai, tätä ei saa lukea videossa. Okay. Sitten seuraavana on tällainen pinkki kirje, tää on Kristalta. Ja tää lukee Dior. Älä avaa, jos et oo 100% fabulous. If I can be beautiful, I'd rather just die. Jeffree Star quote laitettu tänne, aivan ihana. Okei, tää avaa lukee aika helposti. Mä katson, täällä on aika monta juttua. Katsotaan, täällä on kirje, ihanaa. Hi girl, löysin sun kanavan ehkä about viikko sitten ja heti maratonsin kaikki videot läpi. Oot persona niin fabulous ja huumorintajuus osuu just täydellisesti yhteen munkaan. Oikeesti mun pää vaan tippu, aina kun katon sun videot. Oot paras, ai ihana. Jos luet videolta jossain, niin pari kysymystä. Tykkäätkö drag queeneista, jos tykkäät kuka on suosikkisi. Mä aika vähän seuraan niinku drag queen maailmaa tai silleen niinku jotain, mikä tää on tää RuPaul's Drag Race, niin aika vähän katon sitä, et en osaa oikein nimetä ketään suosikkia, kun mä niin hirveen vähän seuraan drag queen kulttuuria, voiko näin sanoa. Mitä opiskelit kautta teet työksi vai teetkö mitään? Mä oon opiskellut mediaassistentiksi ja oon opiskellut vuoden parturikampaajaksi. Mukana muutama suhru sulle, koska oot fab. Toivon, et pidät. Varmasti pidän. No varmaan näitä muita kirjeitä tarkoittaa, että näitä onko jostain piirustuksia, mä luulen. Toivoo bitch, eikä Krista. Voi kiitos. Sitten täällä oli piirustuksia. Eikä! Mä kuolen, kattokaa, aina ihania. Elikkä tällaisia piirustuksia täällä tosiaan on. Elikkä tossa on tollai koko vartalopiirros. Ja sitten on tällaisia kasvoprofiilikuvia. Nämä on aivan mielettömiä oikeesti. Kiitos. Aivan ihania piirustuksia oli nuo. Voi kiitos. Kiitos kirjeestä ja kiitos piirustuksista. Ne oli tosi ihania, Krista. Seuraavana tää on tällaisessa vahtomuovi. Eiku vaan kuplamuovi. Kuplamuovi päällysteisessä jutussa. Saanko mä vaan repii? Eihän täällä on mitään mitään. Mä aina pelottaa repii auki näitä, että mä vaan hajota kaikkea. Täällä on vaikka mitään. Ihanaa. Nyt juodaan. Täällä on kirje. Moi! Kun sanot avanneesi postin, mun oli pakko kirjoittaa sulle. Olet todella kaunis ja hauska. Lisäksi mä ihmettelin, että miksi hitossa sua ei ole otettu Diorin tai Maybellinin mainos kautta lehden pääkasvoiksi. Olisit siihen täydellinen. Voi kiitos! By the way, asiasta poiketen, sun siskos on kans tosi suloinen ja sympaattinen. Terkut hänelle. Mä välitän terkut Janikalle. Hän on tällä hetkellä ulkomailla, mutta
kun hän tulee, niin välitän kyllä terkut. Onnea ja menestystä, Teemu. Yksikin tyttö päätti lähettää sulle kukkakynttilöitä ja sit se vaan palo elämästä. Toivottavasti sait selvää, sain selvää hyvinkin. Fab-kirjapaperi on ihana. Tällai, katsokaa. Tossa puhuttiin kukkakynttilöistä, siinä tuli mukaan tällaiset ihan kukkakynttilät. Ja nää matchaa mun kynsiin. Oh my god! Kattokaa! Ja sit täällä oli... mulla on näköjään niinku iskostunut varmaan katsojille, että mä juon aika paljon teetä, varsinkin iltaisin, niin... Täällä on Russian Earl Grey Flavored Black Tea. Tämmönen tee oli mukana. Diarin tee. Kiitos siitä. Seuraava kirje. Hi girl! Ja sitten tää on niinku kiinni tällaisella, mä varmaan hajotan tän vahingossa, vaikka mä yritän olla varovainen. Be careful, and if you're not, and if you break it, you will be fucking dead. Okay, honey, relax. Täällä on kirje. Moikka Teemu, hi girl! Täällä kerrottelee kaksi tyttöä Nummijärveltä. Ollaan katsottu sun videoita jonkin aikaa ja heti kun satin lähettää kouluprojektia jollekin postia, kirjoittiin, lähetetään Teemulle postia. Ihanaa! Oot meidän mielestä hyvä meikka ja tosi kaunis. En tykätään eniten sun arkimeikki- ja My Day-videoista. Ja okei, eli My Day-videoita lisää. Toivotaan, että tekisit Pizza Challengeit ja Bimboozled-haasteet. Bimboozled-haasteesta mä oon kuullut ja mä oon miettinyt sitä, että mä tekisin sen. Mut Pizza Challenge, mikä se nyt on? Mä oon taas aivan pihalla. Mitä teet kesällä? Miten sulla... Richardilla menee? No Richard! Richard! Tuutko sä käymään kamerassa? No ei. Aha, no mene sit pois. Tossa oli vähän random kysymyksiä, me lopetetaan täältä. Saa lukea videolla. Ihanaa, luin jo. Too late. Ja sit täällä on tällai Dior huulipuna piirretty. Siinä lukee vielä Dior Rouge Lipstick 808 sävyä. Pitääks mun nyt hommata tää sävy, Dior Rouge Lipstick 808? Varmastikin. Kiitos teille tytöt, kun kirjoititte. Ihana kirja oli. Sit seuraavana. Tämä mä oon jo avannut siitä syystä, että tämä oli vähän vuotanut. Mä näytän teille, mikä täällä oli vuotanut. Sen takia mun oli pakko avata, että mä katsoin, että mikään muu ei täällä tuhoudu. Täällä näkyy aika paljon tavaraa. Tää on Emilialta. Täällä on näin, kattokaa, että täällä on piirretty Diorin logo tänne, aivan sikasiisti. Ja sit täällä on tarroja, täällä on kirjoitettu Dior. Ja sitten täällä lukee pinkki paperi ensimmäisenä. Okei, tässä on joku järjestys. Pinkki paperi, se varmaan meinaa tätä. Mä olettaisin, ootas. Tässä on aika hankala nähdä. Mutta tässä lukee toinen puoli. Okei, toinen puoli. Älä ota mitään tosissas emputsikas. Täällä on tällainen piirustus. Snapchat Q&A. Okei, eli täällä on vissiin, että Snapchat Q&A on lähde. Yksikin tyttö haukkuu mun piirustuksessa, sit sen pää vaan tippu pois. Täällä on mä. Bye bitch! 5 minuutin piirustusautos, väritin, älä itke, kirjoitin kotoa. Kirjoitin kotoa. Onks tää niinku, tää on otettu Snapchatista tää kuva? Eiku aina, se thumbnail, joo, siis etsä mä oon tyhmä, se thumbnail. Snapchat Q&A thumbnail, niin se on otettu, piirretty sen mukaan. Tää mä luulen, että tää on mennyt jotenkin, koska täällä on hirveästi hamahelmiä täällä pohjalla. Mä luulen, että ne on ollut kiinni tässä. Ja tää on nyt jotenkin vähän vaurioitunut kosteuden seurauksesta, niin... Tää nyt valitettavasti mä en saa tästä mitään selvää. I'm so sorry. Se täältä löytyy tällain. Oh my god. Mun profiilikuva. Ja täällä lukee I see you bitch. Honey, I see you too. Kysymyksiä. MB mun Dior-paketti. Dior, vai pitäisikö mun vastata tähän myöhemmin? Mä vastaan tähän viimeiseksi, koska jos se koskee näitä tavaroita, joita täällä on. Dior tuplasidolle side isoille vuodoille. Dior. Hyvä onnanta siteitä tosiaan mulla. Dior pienille vuodoille. Matkalle. Tää on tosi hyvä olla. Yhdelle tytölle ei ollut, niin sit se vaan oli aivan punainen. Sitten täällä on tällai. Ihana. Mä olettaisin, että on niinku emppu. Oletko sinä tässä? Täällä on tällai, tietysti sen näitä avaimen periin, jos tulee valo. Ja tässä lukee, täällä on tällainen lappu ja tässä lukee Dior. Voit sokaista kaikki ahdistelijat. Joo, tällä tästä lähtee meidän vaan ja sitten jos joku tulee pimeillä kuilla, niin mä teen vaan näin, niin kaikki lähtee pois. Viiksies peittoon. Ai onko joku huomannut, että mulla näkyy meikin läpi viikset? Se täällä on Dior. Dior paskapaperi. Valtikka.
Joku häiritsijä nimeltä Santeri yritti sitten soittaa mulle ja pilasi ton oton. Mä en tiedä voidaanko me olla enää kavereita. Oh my god, täällä on tällai metallitatska. Dior kultakoru, no niin onkin. Siis mä haluan koittaa tällaisia, onks nää sellasii metallinhohtoisia tatuointijuttuja, mitä voi laittaa niinku kaulaan tai tää on varmaan ranteeseen tarkoitettu. Mä haluan kyllä koittaa, ne pitää varmaan ostaa lisää, jos nää on niinku hienoi. Oh my god, täällä on 2,5 senttistä. Nyt mä voin vihdoin ja viimein maksaa mun vuokran. Diorin kynä tietenkin. Suoraan Diorin tehtaalta. Tällai pupu. Bubu. Täällä on skitlessejä. Oh my god, ne on niin hyviä. Mä saan kestää syödä näitä vähän tässä. Hyviä. Eikö Diorin paketti? Tää on erikseen suljettu. Tähän täältä löytyy. Oh my god, täällä on teetä! Tää on nyt aika mielenkiintoista, koska mä en tiedä mitä teetä tää on, niin se jää maistamisen varaa. Eihän täällä ole myrkkyä. Kiitos. Sit luetan tää viimeinen paperi, mikä oli tässä vielä kysymyksiä. MP mun Dior-paketti. Extra Dior. Kiitos siitä, Emppu. Onko sun eka fani? Mun on kyllä hirveen vaikea sanoa, kuka on mun eka fani, miten se sitten määritellään. MP yritykseni olla cool. Girl, sinä olet cool. Ei sinun tarvitse yrittää, kun olet. Tykkääks tästä paperista? Tää on Extra Dior. Pääsinkö videolle? Tässähän sä olet. Jos pääsin, niin sano eme oot paras. Mä sanoin jo. Voi kiitos Emppu, toi oli aivan ihana. Sitten vielä oh my god, se mikä siellä oli. Elikkä siellä oli tällaista kuorinta-ainetta, jota oli... Se oli vuotanut sinne, mutta mä laitoin sen tämmöiseen säiliöön, niin nyt se ei enää vuoda. Ja mä oon kuorinut tällä mun huuliin ja toi on ollut aivan ihan, se haisi aivan sika hyvälle. Otetaan vielä yksi ja tämä on Linda Marjalta. Mä en saa ikin tätä auki, tarvinkohan mä sakset tähän. Ai, täällä vessapaperia. Oh my god! Täällä on Applen nää kuulokkeet. Hei, nyt mä taidan tietää, keltä tää on. Tarkistetaan asia vielä. Täällä on kirjakin. Tällai. Moi Teemu, tässä olisi nää Snapissa taannoin lupaamani kuulokkeet. I remember girl, thank you. Sori siitä, et kesti, ei haittaa yhtään mitään. Mut olin jemmannut ne liian hyvään paikkaan. Mulle käy aina noin girl, don't worry about it. Terkoin teknomuja. Muistin, että nämä oli sulta. Mä niin muistin. Heti kun mä näin noin, niin mä olin, että nää täytyy olla sulta. Kiitos tosi paljon. PSO Dior lukee vielä täällä. Kiitos, ihanaa. Noi tulee kyllä tarpeeseen, koska siitäkin syystä, että tässä on mun edelliset kuulokkeet. Ja nää on, mä en tiedä onko kissa purru näitä tai jotain. Jotenkin musta tuntuu, että näin kauan enää kestä. Kohta tapahtuu se näissä, että kuluu vain toisesta kuulokkeesta ja se ei oo yhtään kivaa. Kiitos Linda sinulle vielä kerran. Ja kiitos kaikille muillekin. Todella paljon kirjeistä. On tosi ihanaa oikeasti lukea ja availla teidän posteja. Ja vaikka mä en välttämättä kaikkia näytä videolla, niin kaikki mä luen ja kaikki mä avaan. Lähettäkää ehdottomasti lisää, jos haluatte. Laitan vielä osoitteen tähän näin. Mihin mä laittasin sen? Jonnekin tänne. Tai tonne. Tää oli tämmönen postivideo. Kertokaa kommenteissa, tykkäsittekö te tästä videosta? Haluatteko te mahdollisesti tämmösiä lisää? Ja mikäli olet ensi kertaa niin tykkäs mun videoista, niin ehdottomasti tilaa kanava. Me nähdään ensi videossa. Bye bitch. Yksi tyttö unohti lähettää mulle postia. Niin siitä tytöstä tehtiin postia.